Hi guys, welcome back to the channel. If you're new here, please consider hitting on that subscribe button, right? So today we're going to be reacting to VSCO show and Music Store. Let's check this out. Are you there? Jaha, hyvää päivää. Myyttekö te täällä musiikki-instrumentteja? Kyllä, me myymme nimenomaan soittimia. Ja minkälaista soitinta rouva on ajatellut? Jotain semmoista nättiä ja mukavaa. Mitäs teillä on? No meillä on hyvin monenlaisia soittimia. Rouva on hyvä ja valitse. Jaa. Se on niin kauhean vaikea valita. Jos minä otan tuon punaisen trumpetin ja tuon keltaisen haitarin tuolta, niin minä otan ne. Niitä minä en voi myydä. Ai ja miksi te ette voi? No kun tuo punainen trumpetti on vaahtosammutta ja tuo keltainen ei ole haitari, vaan lämpöpatteri. Jos minä sitten otan vaikka pianon. Jaa, piano. No minkälaista rouva on ajatellut? Että minkälaista? No se semmonen piano, missä on semmoset nappulat, mistä painellaan, kun halutaan kuulla musiikkia. Aivan, joo, mutta pannaanko piano vai flyykeli? Niin vaan. No kyllä flyykeli on hienompi. No sitten minä otan flyykeli. Laitetaan sen. Jaha. Ja minkäköhän lainen, minkä värinen ja minkä hintaluokan flyykeli saisi olla? Ai jaa, että niitä on erilaisia, eri värisiä. On niitä hyvin monenlaisia. No, kuulkaa, tehdään nyt niin, että jos te lähetätte minulle kotiin, Ratakatu 6, 7. kerros Lindström, lähettäkää muutamia malleja, kun minä oikein uskalla päättää, että jos me sitten mieheni kanssa illalla päätämme, mikä me otetaan, kun minä oikein uskalla yksin, Ratakatu 6. Ja 7. kerros. Aivan, Lindström, kiitos. Oh my word, this was beautiful. This was absolutely hilarious and I really, really enjoyed the watch. VSCO show, they have really, really amazing episode that you just cannot help but stick to it and laugh yourself out, right? This was nice and I enjoyed it. I hope you guys did. I'll see you guys in my next video. Bye, Moika.